Tänään projektiryhmässä pääasiana oli suomalaisen valinnanvapausmallin valmistelu. Valmistelun pohjana ovat hallituksen 29. päivä kesäkuuta hyväksymät linjaukset valinnanvapaudesta ja sen toteuttamisesta. Virkamiesvalmistelussa on hahmottunut pääpiirteet siitä, miten hallituksen linjausten mukainen suomalainen valinnanvapausmalli voitaisiin toteuttaa ja miten se toimisi. Kokouksen pääasiana olikin käydä lävitse tätä hahmotusta siitä, miten valinnanvapautta voitaisiin tuoda Suomen järjestelmään nykyistä enemmän ja minkälainen tämä uusi valinnanvapausmalli olisi asiakkaan näkökulmasta. Kokouksessa sovittiinkin, mikä on virkamiesvalmistelussa käytettävä jatkopohja valinnanvapaudelle. Valinnanvapautta olisi 3 eri vaiheessa. Jokainen voisi valita ensiksikin oman sote-tuottajan, joka vastaa niin sanotusta omaa tiimin palvelusta. Näitä ovat tavallisimmin käytettävät ennaltaehkäisevän terveyden terveystarkastukset ja neuvonta, sosiaalihuollon neuvonta ja usein esiintyvien sairauksien muualla kuin sairaalassa tapahtuva sairaanhoito, oli sitten kyse lyhytaikaisesta tai pitkäaikaisesta sairaudesta. Näistä omista sote-tiimeistä saisi myöskin sosiaalihuollon neuvontaa ja asiantuntijatukea. Laajemmista palvelutarpeista huolehtisi maakunnan palvelulaitos julkisena viranomaisena, joka tekisi tarvittaessa myöskin palvelutarpeen arvioinnin, muun muassa sosiaalihuollon tai laajempia terveydenhuollon tarpeita varten. Toinen valinnanvapauden vaihe on palvelutarpeen arvioinnin jälkeinen hoitopaikan valinta. Maakunta tai maakunnan palvelulaitos antaisi palvelusetelin, seteliä vastaavan asiakassetelin, jonka avulla asiakas voisi sitten valita hyväksyttyjen hoitopaikkojen joukosta sopivan hoitopaikan tai muun palvelutuottajan. Suomalaiseen valinnanvapausjärjestelmään tuodaan myöskin käyttöön henkilökohtainen budjetointi. Se sopii erityisen hyvin eräille erityisryhmille, kuten vammaispalveluihin ja yleensä sellaisille ihmisille, jotka tarvitsevat laajalti erilaisia palveluita. Nykyisinkin terveydenhuoltolaissa säädetään oikeudesta valita terveyskeskuksen toimipiste ja kiireettömässä erikoissairaanhoidossa sairaala, jossa palvelua annetaan. Tämä valinnanvapaus luonnollisesti säilyy ja sen käyttämisen edellytyksiä parannetaan. Tämä onkin tämä valinnanvapausmallin 3. ulottuvuus. Jatkossa kysymys olisi oikeudesta valita maakunnan palvelulaitoksen toimipiste ja erikoistason palveluissa se palvelulaitos ja se toimipiste ympäri maata, missä parhaiten arvioi saavansa omaa tilannetta vastaavaa palvelua. Keskustelussa todettiin, että valinnanvapausmallin rakentamista täytyy jatkaa. Tämä hahmotelma antaa hyvän pohjan, mutta siihen täytyy liittää huolellinen perustuslakinäkökohtien arviointi. On myöskin tarpeen katsoa rahoitusta ja riskejä niin, että samalla voidaan toteuttaa tavoitteena oleva kustannusten kasvun hillitseminen ja että järjestelmä ei muutenkaan synny mitään erityisiä riskejä, jotka voisivat haitata joko palveluiden saantia tai aiheuttaa rahoitusongelmia. Erittäin tärkeää on myöskin huolehtia heikommassa asemassa olevien palveluista. Virkamiesten pohjamallissa onkin ajateltu maakunnan palvelulaitoksilla olevan hyvin tärkeä rooli turvata laajaa palveluvalikoimaa tarvitsevien ihmisten palvelut ja palvelukokonaisuudet. Mutta jatkovalmistelussakin on syytä erityistä huomiota kiinnittää niihin ihmisiin, joiden mahdollisuudet käyttää valinnanvapautta ovat rajoittuneet tai jotka tarvitsevat hyvin laajaa palveluintegraatiota, eli yhdistelmää erilaisista palveluista. Tänään keskusteltu hahmottelma on perusta virkamiesjatkovalmistelua. Tästä ei ole käyty vielä lainkaan poliittista keskustelua. Hallitus tulee aikanaan marraskuun loppuun mennessä käsitellessään säädösehdotuksia ottamaan yksityiskohtaisemmin kantaa Suomessa toteutettavaan valinnanvapauteen.